pitkästä aikaa Get Ready With Me. Kello on nyt jotain 7. Mutta mä ajattelin myös tässä näyttää, että mitkä on mun noi meikkituotteetkin. Ja sit mä ajattelin, että mä laitan tähän sitten ne hinnat. Siis osa on niin kuin nähnyt mun TikTokkejen kautta, että mä olen päässyt tonne hius- ja kauneuskouluun. Mä olen oikeesti siitä niin iloinen, koska niinku harva pääsen ekalla kerralla, mutta mä oon niinku kuullut, että siinä saattaa kestää aika kauan. Mut niinku mä oon tosi iloinen siitä, että mä niinku pääsen sinne, koska kuitenkin oikeesti rakastan niinku tehdä muille meikkejä ja tämmöstä niinku mä rakastan niinku kaikkea kauneuteen liittyvää ja ihonhoitoon liittyvää ja sitten mä rakastan myös niinku olla niinku ihmisten kanssa. Ja sitten mä niinku tykkään ihan hirveästi niinku taiteesta ja kaikkea, niin siinä saa käyttää niinku luovuutta ja olla käsillään niinku vahva. Vaikka mä tiedän, että se on osaan koulu, niin siellä saattaa ehkä tulla mulle jotain hieman vaikeita juttuja. Tai sillä mutta mä saan sieltä niinku tukea mun perheeltä. Sitten siellä koulussakin saan silleen tukea aika hyvin, että mä uskon, että me pärjätään siellä ihan hyvin. Siellä on enemmän niinku silleen käytännön juttuja kuin mitään niinku semmosia, tai niinku silleen ei käytännön juttuja, mikä se sanoo, silleen, että tekemällä opitaan niitä juttuja kuin silleen perässä kiinni penkissä tyylisesti, mutta on siellä silti niinku sitäkin, mutta ei niin paljon. Tai silleen, mä en tiedä mitä mun kuuluisi olla näissä niinku Get Ready With Meissä, koska mä en niinku pitkään aikaan kuvannut tämmöstä. Siis mä käytän tämmöstä V7 kulmakiven tämmöstä harjaa ja sitten käytän tämmöstä vanhaa Too Faced Natural Ice Palettia, jossa on tämmöstä tosi tummaa, tämmöstä mustaa ja sitten tämmöstä nude tai ihan mikä tahansa niin kuin niin kuin tuskea luomiväri tai semmoinen, mikä sopii sun kulmille, niin käy, niin mä käytän tämmöstä niin kuin mun kulmiin, koska mä oon kokenut, että tää on niin hyvä. Että mä tälleen niin kuin tässä niin kuin sekoittelen, niin kuin tekisi jotain soppaa. Tänä kesänä mä oon nukkunut tosi myöhään ja valvonut myöhään. Oli serkun rippijuhlat ja sitten käytiin tuolla Haapranissa. Ei hirveästi mitään ihmeellistä, mutta kavereiden on ollut. Tää on tämmöstä Essensen Skin Loving Sensitive Concealer sävyssä 24. Tää on ollut musta silleen hyvä. Tää on sellainen luonnollinen. Melkein tärkein unohtaa. Siinä on nouset tonnekin. Vieläkin päivittäin mietin sitä, kun mä muutin
Ylivieskasta niin, että kuinka moni kun ystävä sieltä lupasi niin kuin pitää yhteyttä, mutta me ei koskaan niin kuin sillain pidetty, että Ashleystä mä sain niin kuin uusiakin ystäviä, mutta kyllä mä niin kuin seuraan joitain somessa, silleen suurin osa mulla ei ole mitään hajua, että mitä ne tekee tai tällä, että silleen musta se on aika sad. Nyt mä laitan ton ja tän mä ostin sieltä Helsingistä. Tää on L'Orealin True Match Nude. True Match Nude. Okei, tää on uusi. Uusi meikkivoide nimeltä True Match Nude. Osta heti. Ei oikeesti. True Match Nude. Siis tää on tämmönen niinku seerumi. Tää on semmonen seerumimeikkivoide, joka on mun mielestä niinku paljon parempi, koska niinku tää ei oo niin paksu. Sitten mä vähän tseikkaan tällä. Tää menee niinku sekaisin täällä. Okei. Hyvä. Joo. Mutta nyt mä laitan taas tätä smoothie. Sitten. Sitten tätä. Niinku tälleen parikin. Kuullaanko mä ääniä? Tulla tämmöstä vielä enemmän tämmöstä niinku nestemäistä. Mä oon aina johonkin rasvaan sekoittanut, niin nyt tästä tätä kikkaa. Mä oon kuullut, että täysin hyvä, mutta en nyt tiedä. Käsi ihan jää tämmöiseksi meikkivoidemaiseksi. Pakko blendaa ennen kuin voin sanoa mielipiteen tästä. Kiiltävä. Miksi tästä eroon, että mä oon laittanut meikkivoidetta? Pohja. Joo. Miksei? Tää on ihan kiva. Maybelline. Mä en enää tätä sen. Mutta siis tää on tämmönen tummempi ihan syystä, koska käytän tätä niinku silleen bronzerin. Koska tää on tämmönen. Tää toimii niinku silleen nestemäisenä bronzerina. Mulla. Tää on tosi kiintoisaa. Mä en ikinä laita niinku tänne, koska tää on niinku bronzeri, niin se vaan niinku silleen niinku tuo lämpöä sun kasvoille, niin siksi. Miksi mä laittaisin sitä tonne, kun tää ei oo contour. Contour on ihan eri asia. Tää on myös aika pigmenttistä, mutta ei kuitenkaan mun mielestä niinku liian. Tällä. Sitten mä laitan vähän nenääkin. En aina tee näin, mutta välillä. Tämmönen paletti. Tämmönen glitter. Tässä on niinku contour and highlighter. Ja mä oon käyttänyt tätä aika paljon. Silti kattokaa, kun liitto saa tämmönen sivulle.
Ja laitetaan puuterimaista päälle. Tää ei oo bronzeri, mutta nää on niin lämpimiä sävyjä, että ihan käy mun mielestä siitä. Sitten ylimääräiset. Ja tää, se vasta pitistä on. Kommentoikaa, jos haluaisitte useammin tämmöisiä, koska niissähän siis menee aikaa editoida. Poskipunaa. Tää on semmonen, tiedättekö, lip tintti, mutta tätä voi käyttää myös nestemäisenä poskipunana. Tää on tämmöstä aika tummaa. Aika helposti katoaa, mutta kasvoille siis, mutta ei siinä mitään. Oho, mä tein vähän väärä. Tilas, mutta tää on toi Revolutionin. Nää on pigmenttisiä ja säilyy tosi pitkään, kuten näette. Yksi pasu ja tolleen on aika pistä. But I like it. Siis mä en tiedä ikinä, mitä mä voisin näissä. Hei, ai niin, samoin tää ton Revolution. Tässä on tää vielä. Revolutionin tämmönen kuin Dare to Divulge. Mä en osaa lausua koko hyvin, mut siis tää on highlighter. Ja kattokaa kuin vähän tätä on. Ja tätä tuli ihan hitosti. Vieläkin. Tätä ai niin, mä laitan vielä tästä paletista tätä highlighteria, koska tykkään highlighterista niin paljon. Jotkut ei tykkää, mutta ne lähtee kasvoilta aika nopeasti, joten laitan aika paljon. Mä mietin, että minkä mietin värikästä ja sitten rajauksen siinä luomiin. Vai niinku, pitääkö semmoinen A-basic. Mikä olisi tämän päivän väriteema. Kun mä koitan muistella, siis meillä oli koulussa, tiedättekö, silleen viikonpäivät silleen värien mukaan, niin maanantai taisi olla vihreä, tiistai sininen, sitten keskiviikko oli valkoinen, torstai oli ruskea, perjantai oli perjantai oli keltainen, mutta sitten mikä lauantai. Sunnuntai oli ainakin pinkki. Mikä lauantai? Mä en muista. Siis mun tuli sellainen idea mieleen, että mä voisin tehdä semmosen sinisen silmämeikin ja sitten rajaukset. Se voisi olla ehkä kiva. I like this one. Plus Absolute Cinema. Sitten saman toisella puolella yritetään tehdä jotenkin samanmuotoiset. Vaikka se on välillä vaikeeta saada niistä samanmuotoiset. Tää on hyvä, kun te näette nyt, että mitä mä tässä samalla teen.
Mä hankin tän niinku luomivärisen sen takia, koska mä halusin niinku opetella tekemään semmosia värikkäitä meikkejä. Enkä vaan semmosia plain as fuck niinku meikkejä. Nyt mä oon sit vaan tehnyt niinku kaikki erilaisia virtucore-meikkejä tästä. Sitten mä haluan ottaa yhdestä paletista semmoista vaalosta. Oikeesti mä en saa yhtään tässä. Mutta siis tästä paletista semmoista valkosta, niin mä käytän nyt sitä. Tai itse asiassa mä voisinkin käyttää tästä paletista tämmönen Catrice'n Pro Slim Eyeshadow Palette. Mä voisin käyttää tästä näitä valkoisia tämmösiä. Mä yritän kuiskia, koska noin varmaan nukkuu tuolla. Niin, ensin herätä. Viimeistelyä tällä V7 Yummy Eyes valkoisella sävyllä. Tämmönen. Musta tuli aika silleen kiva kontrasti, kun nyt mä laitan tolla tavalla. Ja mä oon tyytyväinen sen arpissut hirveästi. Sitten on vuorossa liner, joka mun aina jännittää jostain syystä ihan hirveästi. Mut mulla on käytössä tämmönen Essencen Quick-Win Stamp Highlighter. Tää on aika silleen helppo käyttää, mutta mä yleensä niin silti käytän tätä ihan kärkipuolta enkä tätä stamp-puolta, jos mä haluan tehdä ihan saman minkälaiset oman näköiset linerit. Tämmönen. Eikä aika hyvä liner. Sitten mä oon ajatellut, tiedätkö semmoista käyttäjää, tehdä semmonen Muah by Felicia käyttäjä, koska nyt niinku mä voisin niinku laittaa sinne mun kaikkea, mitä mä oon kehittynyt ja tällä melkkaamisessa. Niin en tiedä pitäisikö tehdä. Mä oon vaan miettinyt. Niin mä oon miettinyt siitä, että olisiko hyvä. Mä käytän tämmösiä ripsivärejä kuin L'Orealin Panorama ja L'Orealin Telescopic, eli kahta. Ja nyt on tää ripsiväri nimessä. Sitten tätä. Musta tuntuu, että mä oon menossa jonnekin äitiin tai johonkin, kun tämmönen kunnon Moncler meikki. Tää on V7 Lip Twister. Mikä tää sävy olikaan? Nude Dude. Tämmönen. Sitten siihen päälle tämmönen Mua Makeupin ulkona. Mutta mä en tiedä mikä tää sävy on edelleenkään. On oikeesti tosi varmaan tämmönen tulisi influenceri tosi hyvä. Kun mä oon silleen, joo, tää on tää merkki, mut en tiedä sävyä. Jos joku niinku kysyy sävyä. Näyttää tältä. Lip gloss. Mä en tiedä mikä sävy, tää on tämmönen tosi tämmönen nude.
Olisiko loppunut tämmönen puteli? Vielä yksi silaus. Ja se on tää Skada hajuvesi. Mä oon säilyttänyt tän, koska onhan tää hieno tää puteli. Sitten tätä mä ostin Helsingistä. Nyt kattokaa, tätä on näin paljon jäljellä. Mutta kiitos kun katsotte tän videon. Tän höpöhöpönyt pitkästä aikaa. Ketä video. Tällainen.